Ei kyllä ihan tällä onnistu pelaamaan. Onneksi pelatessa ei ainakaan vielä tarvi niinku mitään tämmösiä suojavarusteita niin sanotusti. Katsotaan nyt. Tämä saattaa olla aika masentava peli taas vaihteeksi, mutta pärjäilemme luultavasti siltikin. No. Terve, terve. Täytyy vaan pistää nämä johdot paikalleen ja mulla on nyt jo toi Dark Souls jo jostakin syystä niin ihan niin kuin ikkunas. Noni. Niin. Nyt alkaa näyttää vähän paremmalta. Ehkä me päästään vielä pelaamaan. Emme menettäneet kuvaa, joten tämä on ihan positiivinen juttu. Kuten muistatte, niin viimeksi me jäätiin niin kuin tappelemaan semmoisen pahuksen perhoksen kanssa. Kaikki hyvin toista. No, tämäpä alkoi hyvin taas. Joo. Täällä on näitä patsaita, jotka on nokosilla. En tiedä mikä niiden tarina on, mutta mukaan mielikuvitusta ei. Ei puutu niinku. Pelin kehittäjä. Yeah.
sit vajaas. Tiukalle menee. Ei mennyt tarpeeksi tiukalle. Ai. Joo, ei, kun mä tankkasin sen yhden niin Alpha Striken, niin se silleen vähän niinku aika selkein. Tästä menee hyvin, jos ei ota osumaa. Lepotauko on ollut käynnissä näillä patsailla. Kaikilla on samaan aikaan. Soul of the Moonlight Butterfly. Okei. Lakisääteinen. No. Tämmönen tappelu. Joo, ei ollut sitten loppujen lopuksi liian haastava. Tai just on vaan, että
täytyy nyt ampua johonkin nää kaikki nuolet sitten. Ember ahead. Mikä on ember? Mä voisin tietysti säästää ihan vaan ajassa ja vaan siirtyä tästä näin tonne. Takaisin tukikohtaan. Nuotiolle. Eikö mulla ollut jotain, mikä... Millä pääsee siirtymään? Oliko se vaan kauppiaalla sillä lailla? Fanny's Phantom Return Hall. No. En muista mikä se oli. Kävellään jos. Vai kannattaisiko mennä eteenpäin? On kohtuullinen kasa sieluja tällä hetkellä. Throw ahead. Stored basement key. Ja divine emberia, mitä voi ilmeisesti. Homeward bone. Joo. Kyllä. Se homeward bone oli juurikin se. Tämä. Kannattaa mennä kyllä ylös kyllä. Juh. Ja sitten päivitämme. Niin me löymme lisää. Okei, mä saan hätätää 2. Täytyy vähän hakea lisää ihan pikkasen sieluja, niin saa toisen tason. Mutta niin. Stamina on ihan ok. Vitality, sitä tarvitsee aina. Sun buildi on muuten tismalleen samanlainen kuin mulla nyt uudessa läpipelussa. Joo. Tämä ei välttämättä ole millään tavalla ihmeellinen. Ihmeellinen ratkaisu ongelmiin. Pensaita hakkaamalla saa taso. Endurance vai Strena? Endurance olisi tosi hyvä. Sitä se siis tarvii ihan jatkuvasti. Sitä saa painoa. Tarahan enemmän itse asiassa. Painavan peliuttien mukana. Mä otan varmaan tämän. Vahti. Tor.
pohjan avain. Eli depth scene, watchtower basement key, Undeadburgissa. Pitäis mennä. Se on vaan yksinkertaisesti toi lähin niinku mutka alas ja sitten vaan tunnelia pitkin. Nyt on taas valinta. Mitkä mun optiot oikeesti tässä on, koska niitä ei siis hirveesti elaboroida kuitenkaan sitten loppujen lopuksi. Tepsiä. Lähinnä vaan, että mitenkä sinne pääsee. Tuossa oli ainakin niinku yksi mutka. Mutka tässä näin, mistä pääsi jonnekin. Tää on vähän ehkä huono näkyvyys, niin senkin voi sekata. Minkä siis? Tässä suunnassa oli. Tässä jossain. Täällä jossain. Jossain sen piti olla. Hyvä normaali selostustapa. Lähtee polku menee ensiksi. Tästä. Tepsiin pääsee siis tuolta. Oho! Selviä puhuu. Niin. Tepsiin pääsee ilmeisesti niin kuin Undeadburgista. Ja tämä on niin kuin sitten. Mitäs tämän paikan nimi on? Tämä näyttää aika syvyyksiltä nimittäin. Dark Root Basin. Tää saattaa olla vähän ehkä kovemman luokan paikka. Toi niitä elokuita, mitä pelaajat tykkää jahdata. Joo, niistä saa upgrade-materiaalia. No näin mä ajattelinkin, että täällä on juuri sen näköisiä, että se on muuten joku kuollut. Jaha. Jaha. Mitä ihme toi on? Ennen ongelma.
vaan. Ja... tuntuu, että tää tyyppi pitää tätä. Sehän toinen pitäisi oikeesti voittaa. Melkoinen hydra. Okei, se näköjään tekee ikävä. Joku. Mitenköhän toi pitäis oikeesti? Mä tarvii jotain isolta. Että sellainen joo. Mutta... saatiin kamaa. Ai niin pahus, mä tippu... olikohan mulla paljonkin sieluja mukana? Jonkin verran, mutta on niin 300, ei oo paljon. Mutta on niin 300 on aika vähän, siis. Lähtee etsimään sitä syvyyksien. Oveen, niin tuota... Andetpurista. Eikö toi oli vaan sen näköinen, että tarvitaan lisää isoja aseita. Sitä vastaan. Tarvitaan oikein isoja aseita. Tollasta vastaan. On edelleen hauskaa täällä, kun ahkaa päivät. Päivät pitkä sitten niin. Tässä on ollut ihan kohtuullisen hyvä valikoima vihollisia. Ei oo vaan uudelleen skinnattu. Ja tietysti en tiedä, en oo pelannut vielä loppuun tätä näin, että alkaa kun jossain vaiheessa toistaa. Mut siis noi on... okei, noin on perus zombie, on perus zombie.
perus hollovi tohon holloveen. Kyllä tässä on niinku lähetty semmoseen, että joo, että... Niin sillä tahan sinne alempaa tais päästä. Muutama reski, niin joo, tämä on ihan mahdollista. En taistele miesten kanssa, koska en pidä niistä. Ehkä mä vaan tapan kaikki mun tiedot. Muutama reskiini on tullut semmonen fiilis. Joo, tää on ihan totta. Pakko on. Näköjään noin muuten ihan helposti luovuttamassa noin. Oppiva tekoäly olisi muuten aivan hirveä asia tämmöisessä pelissä. Siis kuvitelkaa nyt, teillä on se, keksitte sen tehokkaan kompon, niin sitten niin tietokone osaisikin varautua siihen. Tässä pelissä jopa robotta voi tappaa kokonaan ison pomoja kaataneen rautahanniskaan sammustautuneen soturin. Näin se on. Rautat on pahoja. No, mutta nuo rotat on kyllä semmosia ison koiran kokoisia, että...
myrkytys menee kyllä nyt ikävän hitaasti alas. Mistä se tiesi? Painoin tän niinku kilpinapin pohjaa. Niin tää rupis ottamaan nopeita askeleita. Eli se... Vastustajat lukevat... Mitä nappia mä painan kontrollerissa. Haa. Ei tulekaan ihan niin ovela peli kuin luulen. No se on aika selkeä juttu. Okei, ja mistäs? Mites täällä pääsikään sitten tonne alapukkiin? Periaatteessa voisin tappaa kaksi täältä. Kato! Heti kun mä... Heti kun mä tota noin niin nostan kilven, niin se hidastaa se vastustaja, kuten niin kun sä äsken kaks näin. Ja niin kun, se on aika hassu juttu, mutta... Kun siis toi oli just se, kun se keihäsmies siellä sillalla, niin se oli kulman takana. Niin se, että mitä mä pidin kilveen, vaikutti sen liikkeeseen, vaikka se ei voi nähdä. Siinä ei voi reikästiä pistää sen seinän läpi. Niin siinä... Siinä mielessä niin... Aha. Niin, ei riipu näköyhteydestä se ilmeisesti. Joo, kyllä siis se on vaan sanoin niinku ohjelmoitu silleen simpelisti. Tästä näin. Minä muistan. Shortcut. Tästä pääsin sillalle. Niin, tätä näin. Joo, tää saattais olla niinku... Ihan hyvä. Ei.
kokeilu oikein on. Toisaalta tässä oli taas vähän ehkä liikaa vastustajia. Siellä parryä on hyvin luokse. Ei se toimi noin. Oi, ainakaan. Vietnam flashbackeja, ja kun on vihreitä, niin tulee Vietnam flashbackeja heti. Mistä ne syvyyksiin pääsi? Okei, eli tästä pääsee sinne. Ja hetkinen, oliks tässä joku nuotio lähellä? Oh, there you are, dearie. I have not. Kakka. Huh. Drat. What a humdrum lad you are. No, täytyy sitten nollata tilanne Firelinksissa ja... ...ja jättää sitä. Kyllä melkoinen vasta. Tuosta pääsin itse asiassa... ...Indekoriin. Eli se on paikka, missä mä olen edellisen kerran käynyt. Kokeilee hyppäämistä. Joo. Enpä taida kokeilla. Molemmat on aika sama matka. Joo, lähinnä se, että vastustajien laatuja määrä ja... Firelink Shrineissa taitaa olla. Eri rotteilla ei katsele juuri tulosuuntaa. Se kääntää takapuolen meille ystävälle. No, täällä on tää pommipeteo.
Jos joku tykkää viestistä, niin saa HP täyteen. Missä vaiheessa mä saan HP täyteen, jos mä kirjoittelen näitä viestejä? Se niinku joskus sattumalta niitä. Miten se käytännössä toimii sillä? Heti kun joku tykkää. Okei, niin niinku tää oli online offline peli periaatteessa. Hän alle vaan tykkäsi. Joo, ei noille, Tuntemattoman sotilaan sielu, UMG. Ja katsotaan, pystyisikö näitä vetämään. Ei koska näkymätön. Come on. Mitä sirvistelet? Aha. Oikein kebab-myymälä.
päästään menemään jo. Pullaaminen on ihan, ihan niin kuin Vovistakin tuttu juttu, että ihan hukutellaan vaan vastusta ja vedetään juuri vaikka missä. Taistelu on edullista. Se lähti. Ruokala. Oulun ruokala. Tuolla on tommonen alaosasto. Jon kyllä pääsee varmaan rollaamaan, mutta sieltä pääsee ylös. Täältä saa ruokaa varmasti, joo. No. Kokki suuttu. Aa, tuolla on. Rollaamaan eteenpäin, mutta taaksepäin. Virhe. Vähän niinku turhaa. Se palus auki. Mulla oli tarpeeksi sieluja seuraavaan tasoon, mutta ei olisi viittinyt vaan kävellä takaisin. Jatkuin riaumista. Taisi muuten olla niin, että jos vihjot osuu sun kesken rollin tai isku, niin se tekee ekstra damage, ja ainakin rollissa on huomannut, että se lähtee hopeta heti. Mä oon huomannut, että siinä on myös noita haavoittumattomuusfeimejä. Että niin kun mä mieluummin teen rollin, koska mä todennäköisesti saatan niin kun välttää sen osuman. Joko kineettisesti siis se ei vaan konnektoi se osuma, tai sitten niin e-frameen osuu. Lähettäen tällä kertaa hakeen, että sielu vaan takaisin.
lössi noita porukkaa. Kollisiomessit on kyllä vähän hassusti aina välillä tässä. Kuvittelin sitä remastered editionissa tämmösiin kiinnitettäisiin huomioon, mutta ei. Jos on joku tosi ahdas paikka, niin todennäköisesti et tule pääsemään. Hän kuvittelee olemassa piilossa, mutta ei ole. Mä osuin, käteen osuin. Kaksi kertaa käteen. Selvää. Lainen, missä se on? Aisimme palaa takaisin työpaikalle. Tonnin on saatu sieluja tuollaista tyypistä. Se on aika paljon ilmeisesti syönyt sitten. Saa tonni. Ei ollut mikään kyllä järjenjättiläinen. Melkein ovelasti meinas mennä, mutta... Jaha, siellä on lisää rokkia. Täytyy tunnustaa, ostin niinkaa nuolia, nyt ne täytyy jotenkin... Eikö se olikin koira? No joo, kyllä tää toimii. Varki Ember. Miten paat ahead?
aika selkeästi niinku. Tosta vaan niinku mitään noin. Miksi tämä ei ollut bensiiniä tämä koko pilssivesi täällä näin? Tää oli ihan hauska teurastus, mutta mä taidan nyt käydä tason nostamassa, niin streenaan seuraavaksi pisteen, niin. Löytää tiedostella tuota niinku sitten uusi tällainen nuotiopaikka, niin pääsee tosiaan sitä pitämään tukikohtana. Thank you.
se oli 50% oli tosta noin, olikohan se niin, niin tuo maksimi. Sen alle jos menee, niin se on fat roll. Saat ehkä vähän sen alas. Ilmeisesti tää on ihan ok. Näin. Ja mä pystyn sillä... Miks tällaisessa tilanteessa, jos mä haluan niinku vetää ton puoleeni. Okei, se puoli. Ja lyö toistaan ilmassa ja sitten ihmetellään, kuka on ottanut osumaan. Kuolleena kyllä. Ei kun ne molemmat tippuu maahan, sitten siinä on hetken aikaa semmoinen niinku dramaattinen hetki ja et katsoja ei tiedä kumpaan, no siis toinen niinku kaatuu maahan tai itse asiassa puolikas siitä kaatuu, kun sulla ei katana alkaa. Ihmettä, että kollision messien kanssa oikein on. Joo, toi on, siis se on vaan... Kun siis se on vanha tyyli, että kollision messin pitää olla tosi niin kuin yksinkertainen. Koska siis se oli käytännössä niin kuin... mitä sä näet, niin se ei pelkästään rasita tietokonetta, vaan se myös rasittaa tietokonetta, kun sen pitää niin kuin... arvioida, siis vanhoista tietoista puhutaan, että missä kohtaa sä oikeasti törmäät siihen. Eli näissä on kaksi messiä, on tää seinä ja sitten on se kollision messi, mihin oikeasti törmää. Niin sen takia niin kun se on vaan vedetty tähän näin tämmönen niin kun yksinkertainen suorakaide. Niin kun huomataan, että tässä seinä on syvempi, mutta mä oon ihan samassa kohtaa niin kun
törmää siihen, kun mä tässä ulomassa seinässä. Eli täällä, tässä on vaan tosi yksinkertaisesti kollision mä sit vedetty. Ja paremmat kuin DS2:ssa. Miten se nyt on mahdollista? Toi on kyllä vaikea uskoa, että olisi paremmat kuin... Miksi kakkososassa on huonommat? Okei, kolmosessa on taas isommat hitboxit, koska se on helpompaa osua. Joo. Okei, tää on ehkä... Tää on vähän liian turhankin helppoa. No. Ei, joku ruokailija on suuttunut ne. Pitää osua tarkasti, jotta tulee vahinkoa. Siis jumalaiset tarkoittaa sitä, että vastustaja voi leikata sulta vähän tukkaa pois, mutta et kuole siihen, kun tosin näissä pelissä. Niin. Se vaikuttaa tosiaan suoraan niihin hitboxin koko niin vaikeusasteeseen. Se vähän riippuu, että se on hyvä, jos sä yrität niin kuin, se on anteeksi antava, sä yrität esimerkiksi niin kuin lähteä tasohyppelypelissä. Etenkin jos on ledge grabi olemassa, et se niinku, se, et sillä niinku, jos ei se oleta ihan tarkkaa. Ai se oli minibossi, mikä mä tapahtuin. Selvä. Niin, se vähän riippuu tilanteesta, että mikä on niinku, mikä on helpottaa peliä. Hurra, mua kinttuu. Takankuu. Nyt vaan. Pitää kokeilla sitä. Salakäytävä. Joo, siinä on kebabvarasto.
tartuttamaton sotila. Jaha. Eye of Death. Okei, selvä. Okei, siinä on kavereita. Mikä toi on tuossa potkissa? Joku tommonen esterin kaltainen. Näyttäisi, että se on tollanen. Thing of the evil eye. Kaikki on silmiä täällä näin. Lopeta kuolleita vihollisena. Kyllä kiitos. Sama modeli, mutta se on vaan niinku...
pääpakoon. Very of anywhere. Despair ahead. Yeah. Bye bye. And good day to you. I'm Donald of Xena. Xena. A peddler of sorts. I adore trinkets. Tulee mieleen se, kun tapoit Black Knightin varmaan sadalla nuolalla. Joo. Isommat ei tee niin paljon poison damagea kuin pienemmät. Se on ihan loogista itse asiassa. Täältä saisi ostettua panssareita. 15. Crystal Straight Sword, Crystal Shield. Well, that is a shame. But no matter. No, not to worry. Come back again. I'm always available. Uh-huh. Not every trade was meant to be. There'll be more in store for us. Someday. Sometime. Tää on aika hyvä. Kristallimiakka olisi pikkasen parempi. Asiakas pistää kaupan remonttiin. Alright. Sehän olisi lähinnä. Tuo on myös hieman päivitetty tuo jousi, koska mä halusin mennä pomotappeluun hieman päivitetymmällä aseella. Aha, joo. Selkeästi tappelut on.
pakko tällä nuotio jossain on olla. En ole ihan varma missä, mutta se selviää melkein etsimällä. I can't take this. Liian läs. Ei pääse tosta. Olisi ehkä pitänyt arvata, kun tuossa on niinku porukkaa, jotka vaan kuolee hirveesti. Okei, nyt Beaver jo. Okei, eli mä tulin tänne. Mm.
Aha. Niin, että tosta pääsee tohon noin. Hyvin pienellä todennäköllä, mutta kuitenkin. Iso pelho. Thank you. I would have been a sucker without you. Being in alive, I shouldn't think. Thank you. Thank you dearly. Huh. I am Laurentius. Or the great Laurentius. Oh, you'll forget my debt to you. Koira eikä rotta. Mitä me muuten kaverilta täällä näin? Nuotion löytäminen on kuitenkin aika siisti juttu. Joo, voi sanoa missä lähin nuotio olisi. Ja toinen teurastaja pudotti avaimen. Säkki. Mitä säkillä tekee? Takana. Ei sinä ollut. Mä oon saattanut saada siis avaimen tuota. Olisiko se ekalta? Dungeon selkii. Niin ne ei välttämättä aina tiipahda. No.
hyökkään takaisin tonne Firelink Shrineille otan tason taas. Toinen ovi. Se pitäis olla auki. No, katsotaan. Se oli se kakkoskellarikerroksessa. Tässä näyttäisi olevan niin aika monta kerrosta. Firebombeja on. Toi on vaihtoehto. Karkau Pine Resin. No voi ku kiva, ja jättirotta pitää ihan varmasti kans niinku tappaa. En halua riskeerata. Hirveen kasan näitä nuolia, niin näitä voi ihan tarkoitusella käyttää. Tämä on huoneeseen.
avain tuonne. No, täytyy palata joka tapauksessa Firelink Sidelle, niin tamaa tasoja. Palata sitten leittymään Rotan kanssa. Suunnilleen tietää ainakin. Melkoinen teurastus päästä sinne asti. Ei oo kokea. Siis tää tuntuu siltä, että nää respaa nää vastustajat, vaikka niin mä en oliskaan kuollut välissä, että jotkut alkaa niinku tänne esimerkiksi edelliselle alueelle, niin syntyy uudestaan porukka. Pisteitä, koska niinku saattaa loppua. Itse et ravannut kauheesti niitä, mutta selvä.
OP on jo aika varmana. Toi stamina on myös aika tärkeä, koska se on... Se on melkein yhtä tärkeä. Tai siis sä kuolet myös sen loppuun. Mikä on aika hyppyä. Mutta niin, se vaan on. Resurs. Molemmat ovat resursseja, jotka täytyy palata. OP on resurssi, mitä ei saa. Joo, täytyis kyllä jostain sieltä läheltä löytää nyt muotio. Joo. Täytyy mennä sinne. Ehti vähän liekittää mua valitettavasti. Uskomattoman hauska toi näitten taistelutyyli. Heiluttaa vaan niinku villisti nisoitteen. Okei, niin tää on se, tossa on se rotta, joo. Siinä on pehmeä selkä ja se on vaan rotta. Sillä ei ole mitään panssareita. Niin. Miksi mä en pistä sitä niinku pataan tällä tavalla? Noin. Tuota sai ihmisyyttä. Ei tässä ole tarkoituskaan olla millään tavalla kunniakas soturi. Kunhan vaan tulee hoidettua nyt tää. Ei edes vaatinut hirveesti mitään muuta. Kun muistan, kun se tökkäs nyt tuonne alas, niin mä en välttämättä halua päästä sen. Okay.
tota... pääsee kohdalla. Päätin sitten lähtee alata. Ei se mitään ole. Okei, ja se alkaa olla hajalla. Toi on itse se ikävin juttu. Niin, eli täältä näin piti jotain löytää. Sitten mä vielä löytän. Tietä miten ton tyypit on sen pääsi.
saanut tommonen rantalevu pitää. Mä en ole ihan varma mikä vain pitäis olla. Täytyy kokeiltava uusi löytynyt vaan. Avaimet on tässä, eli... Severe Chamber. Mites? Joo, toi. On mulla nyt. Tietää, missä sitä pitäisi käyttää vielä. Nää on näitä pastoreita, joo, pastoreita. Pastori on vähän iso. Oli ihan hyödyllinen. Anywhere. Sitten tossa on se areena. Täältä. Sever Chamber. Taas pohjalla. Ai se kiro, ne on kirottuja. Kato missä niitä sopyrtejä ilmeisesti. Aha. Niinpä tietysti.
ääni on. Ei kestä hirveästi pitää. Aapeli heittää tämmösen kierrepallon siinä vaiheessa, kun pärjää vähän liikaa, niin... Tää ei pärjää liian hyvin. Luulee oppineen se pelin, niin sitten peli napauttaa heti tai takaisinpäin. Ymmärrän, tämä on ihan... ymmärrettävää. Se on aika kaukana se uusi Londo kuitenkin. Uusi Londo, niin kyllä. Teksti sanoi, että mä oon, siitä saa niinku kirouksu voi postaa siellä. I could, why not? Magnificent! You won't be disappointed. I could have... Aa, Klonkulaus. Siellä on viemärissä. No sepäs olisi. Se olisi vähän hyvin kätevä itse asiassa. Missä on uusi Londo? Hetkinen, onko se se... Ei. Siis onko se toi? Running alla.
Firelink Shrinein alla se uusi Londo. Mikä on aika hassua jos... No joo, miksei. Kaikki oppii tästä pelistä siis. Puolet HP:stä, se on aika ikävä. Boss, you made it out. Yeah, I made it out safely too. I have my Pyromancy of the Great Swamp, so... I can usually manage with a bit of care. Oh yeah, by the way, I can share my spells with you. I think you have a knack for it, all you need are the materials. I'd be pleased to help you. Ah, unless you find the magics unsavory. It's your choice. I'm on the fringe. Yeah, I know. Undead or not, that's who I am. I only wish that I could have repaid you somehow. Okay, Ellie. Noin niinku pyromaani, kiitos. Ja voiko sitä uudestaan kyllä? Oh, hello. Terrific to see us both in one piece. And pray that you never go hollow. Oh, hello there. I'm pleased to see you safe. Oh, and if by chance you've had a change of hearts, I'll be pleased to assist you by sharing my spells. Yeah, wonderful. I'm sure that they'll be of some use, some assistance. Here, first take this. A flame from the Great Swamp. Now you're a fully fledged pyromancer. Why, let's get started right now. Thank you.
Be safe, friend. Don't you dare go hollow. Pelastin sen. Mitenköhän tää pitäis oikeesti? Ottaisi luotettavammalta tää teräs vaan, että tarvii varsinaisia taikoja. Niinkö tietysti. Ja ne maksaa tietysti. Ensimmäinen on aina ilmanen. Oh, well, as always. Tarvii auton vielä. Saa avaimen autoon, mutta tarvii sen auton. Be safe, friend. Don't you dare go. Niin, sitä uutta Londoa vaan etsin, että missähän se olisi. Tässä on ainakin hautumaa. Tuossa on tosi iso rastas. Miten nää kasvaa näin? Intelligentsia page. Skaala-aloitsut. No. Vakaan ei ole. Why, what a surprise. I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait, was it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. Come on, come on. Monta kertaa kulkenut tästä ohi, mutta en ole huomannut, että täällä pääsee tänne alatasolle. Ah, hello there. I have your reward. Please, accept it. I am grateful to you for freeing me. Not enough for you? Well, let's not be greedy now. Thank you.
mitä hyötyä tuosta on. Kannattaako tulla niin kuin antaa oikeesti? Fire Keeperin soul sielua. Hehehehe. Hyvä kun chatti alkaa käyttäytyä samalla tavalla kuin... Noniin, hissi löytyy. Pikahissi helvettiin. Jaa. Tämä onkin mielenkiintoinen paikka. Näillä ei kyllä hirveen hyvin mene. Lievästi kirottu paikka. Kiinteistökeskus markkinoi tätä ihan idyllisenä asuinalueena, jossa on loistava merinäköala. Noi sieluttomat kummitukset, niin niistä ei mainittu. Thank you.
3 iskua tappaakseen. Tai kummitustahan ei kai voi tappaa teknisesti ottaen eliminoida. Tää on tämmönen nykyaikainen etäeksotrismi. Känkkiä mut siinä äsken. Ihan selkeästi. Täällä on taas kuollut pelaajia hirveen kata. Kai nyt kun mennään ja... Mennään tosiaan ja sitten niinku känkkiin joka suunnasta. Very of course. Joo. Aha. Transient curse. Se olisi heti joku pomotappelu sitten. Jaa, pitäisköhän yrittää, mitä mieltä olette? Täällä pomotappelua. Very pop up.
Damn. Hypemmin jättämään paljon kyllä. Joo, siihen päättyy. Tää on ihan sairas. Kannattaisiko toi itseensä pelata ensiksi läpi ennen kuin menee sinne viemäriin? Sanoisin, että ei. Tee miten teet, joo. Okei, tää oli tämmönen anime. Anime-tilanne taas. Pitäis kyllä parantaa toi osumapiste, et se on sen verran niinku... Katsotaan nyt transient-muutoksen. Niin mitä se käytännössä tekee transient-muutoksen? Se vois kertoa tässä vaiheessa. Joku, mikä parantaa sen kidouksen. Purging Stone. 6 tonnia. Niin, eli mä en pysty lyömään noita kummituksia ilman sitä kirousta. Tai tota noin niinku väliä. Ehkä 6 tonnia pitäis säästellä. Ei se nyt millään tavalla mahdotonta asioita. Ei yhtään tehdä. Okei. Joo. Eli hankin 6 tonnia. Tonttua pitää hommata ja se voi tehdä jokaisia tämän käytössä missä vaan, mutta joko siellä kellarissa tai sitten niin sieluja pystyy muuttamaan niinku tonniseksi.
Tai sitten voi grindata tuolla noita kummituksia alakerrassa. Joo, hei, tää oli mielenkiintoinen peli. Tuli paljon laajennettua tietämystä Dark Soulsista ja näin edespäin. Tosiaan niin, mielenkiintoiset pelit päätetään tähän näin. Mä ajattelin varmaan tässä illemmalla kokeilen Conan Exilesia, Isle of Siptahia, vähän niin kuin demotan. Ehkä jos sopii, se on vielä vähän epävarmaa. Mutta että oli mielenkiintoiset kylään Dark Souls-pelit. Mielenkiintoisia paikkoja ja tyyliltään niin kuin erilaisia. Ja tää niin kuin kavalkaadi näitä monstereita. Pieni rotta, isompi rotta, valtava rotta. Joo, tosi hauskaa oli. Okei, seuraavaan kertaan.